Noin. Peli-iltaan pyysi pari kaveria, että niin nyt sit jos vaikka tekisi tämmöstä iltaruokaa, semmoista ihan perus ranskalaisia lihapullia ja nuketteja, niin tää on sitten kokki kolmonen, että tytöt tekevät tossa tommosta dippejä tekevät, niin mä rupeen laittelemaan pullia uuniin, se on kaikista helpoin juttu. Älä unohda näitä ranskalaisia. Ei saa katsoa mitään. Olen nainen biologisesti, mutta tänä päivänä olen mies. Ollaanko me tiellä? Ette ole tiellä. Onko maista? Sitten kun se on vaan vähän kammukin. Jotkut saattaa kysyä, että no oletko sinä meikannut, oletko käyttänyt hametta ja tällainen. Kaikkea on kokeiltu, mutta kun se ei ole minun. Äiti on ostanut nukkeja ja kaikkea tämmöisiä, ne on kyllä jäänyt sinne jonnekin peräjuttuun. Sitten kun on isoveli ja sillä on kaikennäköisiä autoja, niin mä oon aina sitten sen kanssa ja majaleikkiä ja autoleikkiä, niin se on aina ollut silleen tosi poikamainen ihan pienestä asti. Sitten tietenkin murrosikä, niin sitten kun rupeaa tulemaan muutoksia, niin sittenhän se on semmoinen taistelujen aika, niin siinä tosiaan oli sitten se ensimmäinen semmoinen niin kolahdus, että mitähän nyt tapahtuu apua, että ei nyt tää on jotain epäluonnollista, että missä on niinku vika. Maku puuttuu. Sanotaan, että tässä on tullut aika monta kertaa niinku kaapista ulos, että lepakon lesbon elämää, eli sitten sitä murrosaikaa ja ammattikouluaikaa, että vähän sitten tosiaan myöhemmin, kun sitä asiaa on sitten itse pohtinut niin sitten siinä tulee sitten kilahtanut niin kuin palaset kohille, että ahaa. – 2011 aloitettiin testosteronihormonihoito. Siitä 2012 rintojen poisto. 2013 munasarjakohtuleikkaus, jotta sai sen sotun vaihdettua. Ja nyt nämä 3 viimeistä vuotta on ollut ihan kaikki tasapainoisesti henkinen ja fyysinen puoli. Siinä menee joku aika siinä ruuassa, niin tulkaa, aletaan vaikka pelaamaan. Joo. Niin. Katsotaan sitten vähän myöhemmin. Nyt kun on ne hormonit, niin kyllä se aivokapasiteettia muuttaa sillä paljon rauhallisemmaksi, ettei mennä niinku vuoristoradassa ylös alas. Et nyt ihan oikeesti kyllä mä voin sanoa, että kyllä mä oon semmonen putkiaivoinen jässikkä. Mut silti kuitenkin sieltä tulee semmonen niinku pieni easy vuoristorata. Itellä ainakin oli sillä, että lähti ne aaltoilevat mielialat pois. Että miten työ naiset jaksatte elää tuolla pään kanssa. Olen elänyt kummankin sukupuolen elämää. Niin sieltä tulee sitten semmonen hassu tasapainottelu siitä, että miten olla naisen ja miehen kanssa niin kuin kaveri ja ystävää. Et se on aina, jos on naisseurassa, niin siellä ollaan vähän syrjemmässä, koska naiset kyllä aika paljon puhuu sitten siihen päälle, niin mä mielellään on sillä syrjemmässä. Miesporukassa me vaan öristään toisille. Ja ollaan semmoisia maskullisia jee, tuohon mikä nainen ja ja näin. Se on 2 ihan eri niinku roolia. – 2013 mun avoliitto päättyi ja siinä oli ollut kaikenlaista lähisuhdeväkivaltaa ja muuta tämmöistä ja mä olin ihan rikki henkisesti ja fyysisesti ja ties mitenkä, niin sitten mä olin ihan täysin ns. Tyhjä. Ja sitten mä mietin, että mitä jos mun ei tarvitsisi mielistellä ketään tai tehdä yhtään niin kuin kaikki muut tai joku pyytää, vaan että mä voisin vaan tehdä just sitä, mitä mä itse haluaisin, niin mitä se olisi. Ja sitten mä jotenkin aloin miettiä mun sukupuolikokemusta, että
että musta on jotenkin aina tuntunut todella kummalliselta tai pahalta mun syntymäsukupuoli. Mä oon siis syntynyt tytöksi, niin jotenkin on aina tuntunut siltä, että se ei ole se mun juttu ja siksi mä varmaan lähdin sitten siihen hoitoihin. Koen olevani muun sukupuolinen, mutta niin kuin ehkä enemmän feminiini-maskuliinispektrillä, niin sinne maskuliinisempaan päin. Et joku on joskus sanonut, että maskuliinisyys tai feminiinisyys ei riipu niinkään siitä sukupuolikokemuksesta, niin ehkä mä sillä lailla sitten ajattelen enemmän olevani maskuliininen muun sukupuolinen. Teini-iässä mä oon pohtinut kaikkea seksuaalista suuntautumista ja sukupuolen kokemusta, mutta sitten mulla on ollut kaikkea muuta, mikä on sitten vienyt ajatuksia tai aikaa ja sitten mä oon laittanut ne taka-alalle. Et nyt tuossa vaiheessa sitten musta tuntuu, niin kuin mä siellä Transpolillakin taisin mainita silloin, kun mä siellä olin, että mä en olisi ollut myöskään varmaan riittävän kypsä enkä valmis sellaiseen noinkin isoon prosessiin. Prosessin aikana, kun piti jotenkin täytellä erilaisia lomakkeita ja pohtia, että millaiseksi itsensä kokee, tai että olisinko mä tyytyväinen, jos mä heräisin joku aamu ja mä olisinkin täysin mies, että kysyttiin esimerkiksi tämmöisiä. Mutta sitten mä muistan, että monta kertaa niissä eri testeissä mä aina jotenkin vastasin tai toin esille, että mä en halua olla täysin mies, enkä mä halua olla täysin nainen. Et siihen voi tietysti olla monia syitä, että yksi voi olla, että mä en esimerkiksi koe joidenkin naispuolisten ihmisten tai vaikka naispuolisten kollegoiden juttuja, mä en koe niitä aina välttämättä omikseni tai jossain miesporukassa, niin musta tuntuu välillä ulkopuoliselta, niin välillä ne joidenkin miesporukoiden jutut saattaa olla todella seksistisiä tai naisia halveeraavia tai rasistisia, niin mä en aina allekirjoita sitä arvopohjaa, että totta kai se nyt voi olla vain yksi miesporukka, että eihän kaikki miehet ole samanlaisia, tai kaikki miesporukatkaan ole samanlaisia, mutta jotenkin musta tuntuu, että mä en ole vielä kohdannut myöskään semmoista miesporukkaa, joka ottaisi mut täysin tosissaan, jos mä oon sattunut jotenkin paljastamaan tai kertomaan, että mä oon muun sukupuolinen. Joissain porukoissa on käynyt silleen, että jos mä oon kertonut, että hei, että mä en ole mies, että mä oon muun sukupuolinen, niin sitten myös on ruvettu vähän katsomaan, että okei, ja vähän jotenkin ehkä vähättelemään mua, mutta se on aina, se riippuu porukasta ja se riippuu tilanteesta. Prosessi alussa seurustelin ihan heteronaisen kanssa ja me oltiin ihan niin kuin heterosuhteessa sillä, että en ollut leikkauksessa käynyt eikä mitään. Ja siitä taas sitten aikaisempia suhteita, niin sitä voi sanoa, että ne on ollut semmoisia lesbosuhteita. Siis sellaisen suhteen sisällä niin olen sanonut sille toiselle, että olen mies. Ja sitten vielä vähän lähempi, niin parisuhteessa se oli kanssa ihan perusheterosuhde ja silloin prosessi oli jo sen verran edennyt, että partakasva ja ääni tietenkin muuttunut ja rinnat oli poistettu, niin se oli sitten taas paljon helpompaa, että hänellekin, että ei ollut mitään semmoisia niin paljon naisellisia osia. Että hänellä oli ihan ok, vaikka alapää on sama kuin sillä, mutta hän se itse jotenkin sanoi, että sä oot mun silmissä 100% mies ja seksissäkään mikään ei ole tuntunut siltä, että se olisi kahden naisen välinen akti. Genitaalileikkauksiin en tässä vaiheessa koe sillä, että lähtisi, koska teknologia ei vielä minun mielestä ole
niin turvallinen ja sellainen, että siitä voisi tulla ihan täydellinen. No, täydellinen ja täydellinen. Sitä aina saa odottaa, mutta kuitenkin niin en uskalla lähteä siihen vielä. Vaikka itse inhon kanssa kamppailen, mutta sen kanssa pärjää. Mä sanon omasta tavarastaan. Siitä pystyy muokata justiin, saada pienen. Mutta jos haluaa lisäkettä, niin silloinhan otetaan ihoa. Ja se iho tulee niinku kädestä tai jalasta. Ja sitten tarvitaan niitä ihosiirteitä siihen, mistä on otettu se iho. Ja semmoinen tosiaan kun tehdään, niin se saattaa se ihosiirre näiden tosiaan helpommin kuolla kuin se, että tehdään omasta. Mutta se on sitten taas mua niinku naurattaa se, että jos sulla on pikkurilli housussa, niin mulle ainakin tulee semmonen, että okei, siellä on jo jotain, mutta sitten kuitenkin tulee sellainen, siitä voi tulla taas sit vielä joku itseinho. Itseinho nyt johtuu ihan siis sillä, että kun miettii, että kun hetero on, ja sitten jos on parisuhdetta, niin kyllä siinä niinku tulee niinku peräkammarin puolella sillä, että nyt niinku puuttuu oleellinen asia. Vaikka ei se nyt välttämättä ehkä kaikille on niin tärkeää, mutta se on itselle niin semmoinen iso asia, että jos jotain puuttuu, niin kyllä se haluaisi, että olisi. Aina tulee niitä kysymyksiä, että oletko käynyt kaikki leikkaukset läpi ja sittenhän siihen tulee, että en ole käynyt alapääleikkauksia, niin sitten tulee no mitenköhän se seksi onnistuu? Use your imagination. Tämä on tavallaan siinä mielessä aika henkilökohtainen kuva, että mä oon siinä kumminkin alasti ja prosessi, onko se puolessa välissäkään. Se on mun mielestä aika sukupuoleton kuva. Hieno muisto. Sukupuolen korjausprosessi alkaa sinänsä olla aika lopussa, että no siitä lähetteen hakemisesta ja transpolille pääsemisestä 2014 ja hormonien aloittamisesta noin about vuosi sitten ja näin, niin sitten on päästy tuohon, että mulla on joku 3-4 kuukautta sitten tehtiin toi rintojen poisto eli rintakehäkirurgia. Siihen tulee vielä, tai mä ainakin toivoisin, että siihen tulisi korjausleikkaus. Niin kuin näkyy, niin ei nämä ole vielä mun mielestä mitenkään hyvät. Näin, tulkin perus musta. Mä en halua genitaalikirurgiaa siksi, että mä en koe, että se jotenkin parantaisi mun oloa mun sukupuolikokemuksessa tai auttaisi mua paremmin määrittämään, että mikä mä olen. Plus mua vähän mietityttää ne siihen leikkaukseen liittyvät riskit. Ja se ei kuulemma ole vain yhdellä eikä 2 leikkauksella varma se lopputulos, vaan se voi olla niin kuin useamman vuoden juttu. Ja riskien ja sitten hyötyjen punnitseminen, niin mä koen jotenkin, että en mä saisi siitä mitään hyötyä. Että mä koen, että mä voin elää näine genitaaleinen ihan hyvänkin elämän. Työskentelen viittomakielen tulkkina työpaikalla. Mä en ole kokenut syrjintää niin kuin kollegoiden taholta, että asiakkailta on saattanut joskus tulla jotakin ihme häröilyjä, että ne haluaa arvata, että onko mä mies vai nainen. Ja jotkut ottaa se hyvällä ja jotkut ottaa vähän silleen, että ei se voi noin olla. Mutta sitten muuten tavallaan mä en koe syrjintää, mutta esimerkiksi se, että mulla on passissa naisen sukupuolimerkintä F. Mitä jos sitten mä menen jollakin, joku kaunis päivä, mulla on semmoinen kunnon megaparta ja sitten mä menen tuolla ja kukaan ei usko, että se on mun passi, koska siinä lukee, että se on naisen passi, niin jotenkin tommoset asiat aina pistää mietityttään, että ei ole niin kuin tasavertaisessa asemassa, että on helppo syrjinnän kohde. Tai just, että ei uskota, että mun sukupuolikokemus on oikea tai täysin aito, vaan että mä vaan keksin jotain.
kerran mä oon ollut ratikkapysäkillä ottamassa ratikkaa ja sitten joku ulkomaalainen on kysynyt multa tietä johonkin vaikka rautatieasemalle ja sitten se on lähtenyt, mutta sitten se on kääntynyt takaisin ja kysynyt, että hei, että kun mä en nyt ole ihan varma, että ootko sä mies vai nainen, että mua hämmentää, että voitko sä kertoa. Niin silloin mulle tuli vähän jännä olo, että sun piti oikein erikseen pysähtyä ja tulla takaisin kysymään sitä, että miten tää liittyy mihinkään, mutta yleensä jos ihmiset kyselee, niin kyllä mä sit jaksan vastata. Jostain, niin mä harjoittelen nyt liittämään niin, että mä kuuntelen täältä näitä ja liiton sit. Sitten jotkut vanhemmat saattaa vaikka jossain bussissa tai kassajonossa sanoa jollekin lapselleen, että päästä poika tai päästä setä ensin. Tai sitten jos sanoo, että päästä täti ensin ja sitten mä käännyn katsomaan, niin sitten jotenkin korjaa, että ei kun päästä sittenkin tuo ensin. Ehkä se on vaan niin, että semmoinen paniikkireaktio. Mua se valheena huvittaa, että voi, ei nyt sitten ei pelatakaan niillä samoilla säännöillä tässä mun kohdalla. Että en ole täti enkä setä, niin mä oon sitten tuo, mutta mulle se on ollut toistaiseksi ihan ok. Nyt kun mut luetaan enemmän miehenä, niin mua selvästi kohdellaan kunnioittavammin. Jos mä puhun jotain, niin mua ryhmässä harvemmin keskeytetään. Tai että jotkut naisoletetut, vaikka he tietäisivät jonkun asian tosi hyvin, niin he jollain tavalla tiedostamattaan saattaa heittäytyä vähän tietämättömiksi, kun mä tuun siihen paikalle. Ihan niin kuin mulla olisi sitä neuvoa antaa yhtään sen paremmin. Tai että olen jotenkin huomannut, että nyt pystyy ottamaan tilaa röyhkeästikin ilman, että siitä tulee mitään sanktioa. Niin mä olin mun yhden naispuolisen kaverin kanssa baarissa ja siellä oli hirveä jono sinne tiskille ja mä vaan menin hirveällä pokalla. Mä menin ja mulla oli silloin maskuliininen luukki, niin mä menin sitten siihen baaritiskille ja kukaan ei pysäyttänyt mua eikä sanonut mitään, mutta sitten mun naispuolinen kaveri tuli mun perässä ja sitten joku sille sanoi, että jonon perälle siitä, että ei saa etuilla. Niin esimerkiksi tämmöisissä tilanteissa tulee aina välillä semmoinen olo, että no, koska mut luettiin mieheksi, niin mä sain etuilla. Musta jotenkin tuntuu, että mä voin itse paremmin, mutta samanaikaisesti se tuntuu niin kuin huonolta sitä naisyhteisöä kohtaan. Kaipaan parisuhdetta, kyllä. Tänä päivänä mennään aika nopeasti eteenpäin, eli ei jakseta tai keretä tai haluta tutustua ihmiseen niin kuin ihmisenä. Tulee semmoinen mieli menee maahan ja sitten taas, että no en mä nyt jaksakaan ehtiä ketään. Ja sitten taas tulee se todellisuus, että yksin on todella masentava ja näin. Sitten taas mennään eteenpäin ja kokeillaan ja koitetaan löytää sitä toista ihmistä. Ihmisillä on niin isot vaatimukset, että mä oon vähän niin kuin se toiseksi viimeinen vaihtoehto suurin piirtein. Eli mä en ole se biologinen mies. Sitten totta kai se, että mitä ulkopuoli ajattelee. Jos niin kuin parisuhde alkaa tulemaan, niin totta kai sinne niin kuin ihmiset ajattelee, että no mitenköhän mun vanhemmat tai mitenköhän mun kaverit ja näin. Että kyllä se niin kuin jossakin vaiheessa aina niin kuin se totuus sitten tulee julki. Kyllä se on paljon parempi niin kuin heti suoraan sanoa, että olen transmies ja onko sinun ympärilläsi semmoisia ihmisiä, jotka niin kuin ymmärtää ja on suvaitsevaisia. Että on se vielä niinku tabu. Mä jotenkin oon ymmärtänyt, että mun äidille se on ollut tosi kova paikka. Nyt kun mä oon sitten ylpeästi kertonut olevani muun sukupuolinen, niin musta tuntuu, että mun äiti ei sitä kauhean jotenkin helposti halunnut hyväksyä, että
Että kai hän on sitten kokenut jollain tavalla epäonnistuneensa kasvattajana, kun oma lapsi tulee ja sanoo rivien välistä, että kasvatitte mut väärin, että musta ei tunnu tältä oikeasti. Mutta että jossain määrin musta aina jotenkin toivottiin, että tietynlaista naisellista tyttöä. Ja sitten kun mä olin urheileva poikatyttö ja ei hetero ja ties mitä kaikkea, niin musta tuntuu, että se oli jotenkin ensimmäinen semmoinen, että ainakin mun äidille se oli aika kova kolaus. Ja nyt sitten toi, että mä en olekaan tyytyväinen mun syntymäsukupuoleeni, niin se oli varmaan toinen semmoinen asia, missä äidillä oli tosi paljon sulattelemista. Mulla sillä kumppanin sukupuolella ei varmaan silleen ole väliä, mutta mä luulisin, että jos se kumppani olisi syntynyt mieheksi, niin hän ei ehkä olisi mun kumppani. Tai että musta tuntuu, että se olisi ehkä semmoinen, mikä ei mua ensisijaisesti viehättäisi. Tämähän voi olla vaan mun joku oma ennakko-oletus, mutta musta tuntuu, että mä en kokisi itseäni tasavertaiseksi siinä suhteessa. Mä käyn mun toisen kumppanin Eirin kanssa queer sateenkaari pari tanssikurssilla 2 kertaa viikossa. Me on käyty täällä jo vuodenpäivät ehkä, että on nyt semmonen alkeisjatkokurssi. Mä oon tällä hetkellä polyamorisessa suhteessa. Eli mulla on 2 kumppania ja molemmat tukee mua ihan tässä mun prosessissa ja eivät koe sitä mitenkään ongelmallisena. Jos mä en olisi vaikka lähtenyt korjaushoitoihin tai en kokisi itseäni muun sukupuoliseksi, niin mä en sinänsä tiedä, olisinko mä polyamorisessa suhteessa. Et musta tuntuu, että seksuaali- ja sukupuolivähemmistöissä ja etenkin varmaan transpiireissä jotenkin noi polyamoriset suhteet on jotenkin jollain tavalla ehkä yleisempiä. Et nyt kun on niin sinut itsensä kanssa muutenkin, niin tuntuu, että on myös sinut joillekin erilaisille parisuhdemuodoille. Se, että muut ihmiset lukee mut miehenä tai maskuliinisena tai maskuliinisempana kuin ennen, niin siitä tulee semmoinen jotenkin hyvä olo. Et esimerkiksi jos mua tytötellään tai mulle sanotaan tai mua pidetään naisena, niin sitten mä huomaan, että siitä tulee sellainen ei niin kiva fiilis, että nyt jotenkin uskaltaa jopa mennä tuolla ulkona silleen itse varmemmin. Kaikki se, mitä mä teen, niin siinä tuntuu olevan joku niin kuin järki. Tai semmoinen, niin kuin, että joo, että tällaista elämää mun pitääkin elää. On tosiaan tullut kokeiltua sillä ihan, että on vaan oma ihtinä eikä kerro, että on transmies. Niin päässyt seurueeseen ja baari-ilta oli silloin. Seurueeseen meitä oli sitten niin kuin 2 miestä ja 2 naista ja jälkeenpäin kuulin sitten siitä seurueesta, että se toinen mies, niin hänen niin kuin siskonsa lähti naisen mukaan ja se mies sanoi suoraan, että hän tappasi kaikki nämä tämmöiset ihmiset pois. Vähän säikähin silloin. Kyllä niin kuin ihmisille pitäisi antaa semmoinen mahdollisuus olla se ihminen, se mikä on. Et se on niin kuin semmoinen, mikä mulla niin kuin pistää syletyttämään, että se on jännä, kun sun elämää jotkut ihmiset jollakin tavalla estää. Jos mä olisin niin kuin syntynyt mieheksi, niin mä olisin ihan erilainen ihminen. Ja jos mä olisin ollut ihan se oikeasti se nainen niin kuin näin, niin varmasti se olisi sekin ihan eri asia, eri persoona. En mä osaa kuvitella itseäni naisena tänä päivänä. Mä en välttämättä ehkä olisi näin. Mä en välttämättä tänä päivänä ehkä olisi elossa. Et se on niinku tosi iso pala itteensä, että
nyt kun on palaset on mennyt yhteen, niin en mä halua palata siihen takaisin siihen semmoiseen vankilaan, sanotaan näin. Mä oon katkera siihen, että miksi mä oon syntynyt. Mä oon vaan, tää kuuluu elämiseen. Että kyllähän se Feeniks-lintukin nousee sieltä tuhkasta aina. Niin mulle tulee aina se, että kyllä se nousee. Feeniks-lintukin nousee. Että nää kuuluu mun elämään ja näillä mennään ja huonomminkin voisi olla. Mikä se sitten ikinä on. Mutta mun mielestä tää on hyvä.